Autoradion liikkuva reporteri. Raportteja ympäri Suomen. Tällä viikolla liikkuvana reporterina toimii viihteen monitoiminainen Helena Lindgren, joka nähtiin myös tänä talvena MTV3-kanavan hyväntekeväisyysjulkisdiilissä. Terve Helena. Terve, terve. Missä päin tällä hetkellä liikut? Ootko ihan kotosalla? Kuule, mä oon tässä liikun tässä Pietarin kadulla ja kohta olen tästä kotoa lähdössä, että täällä Etelä-Helsingissä. Okei, no mitä sinne päin oikein kuuluu, että onko siellä ihan hyvä tunnelma varmaan? Siellä on kuitenkin, nyt on aika aurinkoiset ilmat alkanut ja kevät tekee tuloa. Niin varmaan aika hyvä tunnelma. On ihana tunnelma, aurinko paistaa ja tuossa päivällä kävin tuossa Kaivopuistossa kävelemässä. Täällä on tosi ihana tunnelma. Eli tällä viikolla liikkuva reporteriosuus tulee Helsingistä, niin kuinka paljasjalkainen stadilainen sä oot? Ja jos sun pitäisi sanoa, että mikä on oma suhteesi Suomen pääkaupunkiin? No mä oon kyllä ihan paljasjalkainen, että mä oon syntynyt täällä Helsingissä ja viettänyt koko ikäni Helsingissä, aina asunut Helsingissä. Että en mä osaisi oikeastaan kuvitellakaan, että mä asuisin muualla kuin Helsingissä ja keskustassa, koska mä oon tämmöinen. Mulla ei ole autoa, että mä tykkään kävellä paljon, niin mulle se on tärkeää, että mä voin tässä keskustassa sitten tästä hoitaa asiat kävellen. Ja sua on nyt nähty tässä talven aikana Maikkarilla hyväntekeväisyysdiilissä, joka on nyt ihan ensimmäinen tämmöinen julkisversio diilistä. Ja siellä sä oot siis ollut kisaamassa muiden julkisuudesta tuttujen henkilöiden kanssa, niin mistä oikein lähti idea lähteä mukaan tähän ohjelmaan, että sua varmaan pyydettiin siihen? Pyydettiin, juu, soitti sieltä kesällä mä sanoin, että mun täytyy miettiä, että kun mä en ole mikään tällainen bisnesihminen, että heks mä ja näin. Ja sitten ne vaan houkutteli ja sitten kun siinä oli tämä hyvän tekeväis, sai niin kun sen kohteen itse valita, niin mä ajattelin sitten, että no katsotaan, kokeillaan nyt, että minkälaista se on. No sä jätit kilpailun kuitenkin kesken ja ohjelma nähtiin viime viikolla ja sä kerroit, että syy oli negatiivinen ilmapiiri, niin kuinka negatiivinen ilmapiiri se sitten oli kuitenkin ja miten tämä sitten vaikutti suun tämä negatiivisuus ja miten se ilmeni? No se ei ollut ainoa syy, että kun mulla tuli sitten, kun mun työ on tämmöistä keikkatyötä, niin yhtäkkiä tulikin sitten tämmöisiä, mitä mä ensin katson, että ei ole, niin tulikin sitten tämmöisiä keikkatarjouksia, mistä oikein voinut kieltäytyä. Ja sitten mä katsoin, että niiden yhteensovittamia, että mä en pysty sitten kumpaakaan tekemään täysillä, niin sitten oli pakko valita se työ. Ja sitten siinä alkoi olla vähän sellaista energiaa, mitä mä ajattelin, että kun elämässä on muutenkin vaikeita asioita välillä, niin en mä sitten, jos mä oon tollaisessa mukana, niin kyllä siinä täytyy olla niin kuin hyvä energia, että sitä on hyvä tehdä. Että mä en halua tehdä hyvän tekeväisyyttä huonolla energialla. No oliko siinä sitten joku tämmöinen tietty ihminen, joka sitä negatiivista... Ei, mä en syytele ketään niin kuin... Mutta mitäs sitten kuitenkin diili kokonaisuutena, niin se varmaan kuitenkin jäi sulle ihan hyvänä kokemuksena mieleen, että ei kaduta kuitenkaan, että lähit mukaan kisaan. Ei ollenkaan, päinvastoin, että oli hyvä olla mukana ja edelleen sitten seuraa sitä, että mitä siinä tapahtuu. Ja siinä oli mulle jo entisestään tuttuja ihmisiä ja sitten sain uusiakin ystäviä, että mielenkiinnolla. Odotan, mitä tulemaan pitää. Niin sä kerrot, että sä et ole bisnesnainen, mutta kuinka sit vaikea sulle oli saada näitä erilaisia diilejä tehtyä, että miten vaikeata se oli sulle? No mä en siinä oikeastaan kerinnykkään, että mä sitten, kun mä huomasin sitten, että mikä se pelin henki on, niin mä sitten keräsin näitä yhteistietoja, että kenelle voisi soittaa ja milloin näitä yhteishenkilöitä voisi käyttää, mutta mä en ehtinyt niitä sitten käyttää, että tietysti olisi ollut mielenkiintoista huomata, että miten olisi sitten niin kuin pystynyt niin kuin hoitaa ja myymään tämmöisiä asioita, mutta sitä mä en sitten ehtinyt tekemään. No mutta kuitenkin jäi ihan hyvänä kokemuksena mieleen, niin mikä oli kuitenkin, oliko joku tietty tämmöinen tehtävä, joka oli kaikista paras ja sulle semmoinen läheisiä, että oliko joku niistä muutamasta tehtävästä, jossa kerkisit olla mukana, niin semmoinen oikein miellyttävä? Kuule, mikä siinä oli ensin se hyvän tekemässä huutokauppa ja sitten meillä oli se taidejuttu, joo, ja sitten oli tämä ravintola. No oikeastaan siitä ensimmäisestä päivästä tietysti jäi se, kun me järjestettiin se lehdistötilaisuus, missä mä sitten lauloin. No se nyt on tietysti aina mieluisaa, mutta no se oli oikeastaan kivoin päivä silloin, kun meillä oli sitten se
varsinainen ravintola, kun tuli paljon ihmisiä. Mm. Et mäkin sain sinne kutsuttua paljon ihmisiä, kaikki noudatti kutsua ja niin lyhyen varoitusajalla, niin siellä oli tosi hyvä tunnelma. Mä olin silloin valinnut semmoista vanhaa tangomusiikkia, se ei kuulunut siinä ohjelmassa ja siellä oli ihan mahtava tunnelma siellä silloin siellä meidän pop-up ravintolassa, että se on ehkä jäänyt semmoisena kivoimpana päivänä mieleen. Hmm. No mutta hei, meillä on tässä liikkuva reporteriosuudessa aina semmoinen perinne, että edellinen reportoija jättää seuraavalle jonkun kysymykseen ja sitten sun pitää nyt tällä kertaa vastata tähän edellisen reporterin kysymykseen, joka siis oli Kostelo Hautamäki, Popedasta tuttu kitari, niin onko muuten sulle yhtään tuttu henkilö? En tunne, mutta tiedän ton toki joo. Kyllä. Joo. No ootko nyt valmiina kuulemaan sitten Kostelo kysymyksen kyllä, tästä? Kyllä, joo. Yes, se tulee tästä näin. Katoradion liikkuva kysymys. Reporterilta reporterille. Muusikon ammatissa joutuu syömään hirvittävän määrän pizzoja. Niin missä päin Suomea mielestäsi on parhaimmat pizzat? Tämä on Katoradio. Aha, ai tämä oli kysymys. Se oli jo kysymys, eli missä päin on parhaimmat pizzat? Mites muuten Helena, että syötkö paljon pizzaa? Että... Kuule, mä en syö pizzaa ollenkaan, en. No niin, mutta nyt sun pitäisi... En osaa vastata, missä on parhaimmat pizzat. Etkö ole syönyt niin kuin monia vuosia pizzaa? En, kuule, viimeksi joskus Italiassa on syönyt pizzaa, mutta en ole edes muista, koska mä olisin syönyt pizzaa. No niin, eli nyt on vähän vaikea sitten vastata Kostelon kysymykseen. No niin, mutta hei, nyt sun pitäisi jättää kuitenkin sitten seuraavalle reporterille jonkinlainen kysymys, ihan elämään yleisesti liittyvä, ihan mikä tahansa kysymys, niin anna nyt palaa ja keksi ihan mikä tahansa kysymys. Ja tässä vaiheessa ei vielä tiedetä, että kuka se reportoija on, mutta ei vielä tiedetä, mutta nyt pitäisi extempore keksi ihan mikä tahansa kysymys, niin ole hyvä. Ihan mikä tahansa kysymys, joo. No, vaikka, että mitä musiikkia... kuuntelee mieluiten silloin, kun olet niin kuin surullisella ja haikealla tuolla. Mikä musiikki antaa sulle voimaa? No niin, siinä tuli oikein hyvä kysymys. Mutta kerro vielä loppuun, että mitä kuuluu Helena Lindgrenin kevääseen, eli miten sun kevät jatkuu tästä eteenpäin? Kuule, kevääseen kuuluu nyt, että on keikkoja, ihan normaalia näitä laulukeikkoja, paljon yrityksiä ja tämmöisiä. Sitten mulla on Jorma Uotisen kanssa on tämmöinen Kielletyt leikit, tämmöinen, että meillä on tämmöisiä yhteiskeikkoja, että niitä nyt lähinnä tähän kevääseen, että kevääseen kuuluu. No niin, mahtavaa. Kiitoksia Helena sulle tästä raportista. Oikein hyvää kevään jatkoa. Samoin, kiitos sinne. Hyvää kevään jatkoa. Katoradion liikkuva reporteri. Raportteja ympäri Suomen. Katoradion haastattelut ovat kuultavissa jälkikäteen osoitteessa katotv.kotarit.fi. Sivulta löydät myös Katoradion Spotify-listan ja lisätietoja tulevista lähetyksistä. Katoradio.